Ollaan me jälkissä tänään? Teemu. Teemu. Teemu on tänään jälkessä. Siellä nyt ei Kallio. Ok. Kallio. Ja 7D. 7D:n pojat. Perttu Saarela. Perttu Saarela on lähtenyt tästä kouluun. Eikö se on tuolla A-luokassa? Ei ne oikeesti. Et oo nyt tosissas. Etkä jaksa. No jos et sä sano nimeä, niin sit sä lähdet pois täältä. Oot sä varma? Olen. No okei, no mä joudun sanoa mun nimen tänään. Joonatan Amako. Mietipä hetki, palataan sitten. Mikä se olikaan? Niin, no sieltä ei taida tulla niin. Joo, Mauri Alatalo. sanoit jonkun ihan toista. Itse asiassa ei. Kerro nyt sun oikein nimi, Lauri, älä jaksa. Ei siinä muuta Albin. ei kun istuttua. Sitten sukunimi ja luokka. Raffika, 7D. Levi. Ja täällä on 7. Näin monta badasseja sitten täällä. Sitten Näin monta badasseja sitten jälkessä. pois vai istutko tänne? Niin. Valmir nyt kunnolla. Tää ei oo mikään leikin asia. Mun nimi on Omar. Arra mitä opettaja? Koossa myytiin tänään 3 € 12 kappaletta ES. No okei, no mä joudun todistamaan, mun nimi on Omar. Okei, ja sitten saanko vielä sukunimi ja luokka? Ootko varma? Et haluat kuulla. Hilolle. Hilolle. Katsotaan, löytyykö täältä sellaista nimeä, ja jos ei löydy, niin sitten menee. Okei, no mä tunnustan. Joo. Mä tunnustan. Sitten luokka oli. Mä tunnustan, mun sukunimi on Varsana. Etkä saada lisää jalkaa mulle. 9H. Mä oon ihan oikeesti 9H:lla. Nää voi todistaa. Mä oon kielistudios. Studiosta eli Janne. Jop. Sitten me käytettiin pöydällä. Tai mielellään siellä reputtu siihen, että sieltä pelataan, että passaa oman kanssa. Eikö minua pidä tälle? Ei. Kaikki pitää tällä. Joo. Ok. Mä sanon sulle vielä yhden jutun. Voit sä olla siinä? Yksi juttu vielä. No. Oo siinä. No. Ei kun yksi juttu. Arvo monta ES-pakettia mä ostin tänne.